Kuulutuksia ja tiedotuksia. Kuulet jokaisen kuulutuksen 2 kertaa. Tutustu kysymyksiin 1 ja 2. Kuuntele. Kuulutus 1. Hyvät matkustajat, joudumme odottamaan hetken vastaan tulevaa liikennettä. Olemme aikataulustamme noin 8 minuuttia jäljessä. Saavumme Helsinkiin noin kello 19.20. Pahoittelemme viivästymistä. Hyvät matkustajat, joudumme odottamaan hetken vastaan tulevaa liikennettä. Olemme aikataulustamme noin 8 minuuttia jäljessä. Saavumme Helsinkiin noin kello 19.20. Pahoittelemme viivästymistä. Vastaa kysymyksiin 1 ja 2. Tutustu kysymyksiin 3 ja 4. Kuulutus 2. Huomio, punaisen Mazdan omistaja. Punainen Mazda, rekisterinumero JYI, Jussi Yrjö Iivari, 638, on pysäköity huolto-ovien eteen. Pyydämme siirtämään auton välittömästi pois. Huomio, punaisen Mazdan omistaja. Punainen Mazda, rekisterinumero JYI, Jussi Yrjö Iivari, 638, on pysäköity huolto-ovien eteen. Pyydämme siirtämään auton välittömästi pois. Vastaa kysymyksiin 3 ja 4. Tutustu kysymyksiin 5 ja 6. Kuulutus 3. Viikko jatkuu meillä sateisissa merkeissä. Tänään tulee reippaasti sateita koko maassa. Huomenna sää jatkuu Etelä-Suomessa pilvisenä ja ajoittain tulee sadekuuroja. Itä-Suomessa sää selkenee huomenna ja aurinkokin näyttäytyy.
Lämpötila on Etelä-Suomessa 10 ja 15 asteen välillä ja Itä-Suomessa 15-20. Viikko jatkuu meillä sateisissa merkeissä. Tänään tulee reippaasti sateita koko maassa. Huomenna sää jatkuu Etelä-Suomessa pilvisenä ja ajoittain tulee sadekuuroja. Itä-Suomessa sää selkenee huomenna ja aurinkokin näyttäytyy. Lämpötila on Etelä-Suomessa 10 ja 15 asteen välillä ja Itä-Suomessa 15-20. Vastaa kysymyksiin 5 ja 6. Tutustu kysymyksiin 7 ja 8. Kuulutus 4. Hyvät matkustajat, metro ajaa joka päivä 8 minuutin välein siltakorjausten vuoksi. Vuosaareen matkustavien on vaihdettava Itäkeskuksessa junaa. Liikenne palaa normaaliksi 3. elokuuta. Hyvää matkaa. Hyvät matkustajat, metro ajaa joka päivä 8 minuutin välein siltakorjausten vuoksi. Vuosaareen matkustavien on vaihdettava Itäkeskuksessa junaa. Liikenne palaa normaaliksi 3. elokuuta. Hyvää matkaa. Vastaa kysymyksiin 7 ja 8. Tutustu kysymyksiin 9 ja 10. Kuulutus 5. Kauppakeskus Kamelin 3. kerroksessa on avattu kuntosali. Tervetuloa tutustumaan. Avajaistarjouksena kuntosalikortti kuukaudeksi vain 39 euroa. Lisäksi kaikille kuukausikortin ostajille askelmittari kaupan päälle. Tule sinäkin kohottamaan kuntoasi. Kauppakeskus Kamelin 3. kerroksessa on avattu kuntosali. Tervetuloa tutustumaan. Avajaistarjouksena kuntosalikortti kuukaudeksi vain 39 euroa. Lisäksi kaikille kuukausikortin ostajille askelmittari kaupan päälle. Tule sinäkin kohottamaan kuntoasi.
Vastaa kysymyksiin 9 ja 10. Tutustu kysymyksiin 11 ja 12. Kuulutus 6. Hyvät matkustajat, pikajuna S90 Jyväskylästä Tampereelle korvataan linja-autolla ratatöiden vuoksi. Linja-auto lähtee Jyväskylän rautatieaseman edestä kello 21.20. Tampereelta on jatkoyhteys Helsinkiin junalla kello 23.15. Hyvät matkustajat, pikajuna S90 Jyväskylästä Tampereelle korvataan linja-autolla ratatöiden vuoksi. Linja-auto lähtee Jyväskylän rautatieaseman edestä kello 21.20. Tampereelta on jatkoyhteys Helsinkiin junalla kello 23.15. Vastaa kysymyksiin 11 ja 12. Tutustu kysymyksiin 13 ja 14. Kuulutus 7. Ja sitten liikennetiedotuksia. Kutostiellä Kouvolan ja Elimäen välillä on sattunut liikenneonnettomuus ja se aiheuttaa siellä suunnassa ruuhkaa. Poliisi on ohjaamassa liikennettä. Ja sitten liikennetiedotuksia. Kutostiellä Kouvolan ja Elimäen välillä on sattunut liikenneonnettomuus, ja se aiheuttaa siellä suunnassa ruuhkaa. Poliisi on ohjaamassa liikennettä. Vastaa kysymyksiin 13 ja 14.
Tutustu kysymyksiin 15 ja 16. Kuulutus 8. Seuraavaksi tietoa juhannuksen aukioloajoista. Elintarvikeliikkeet saavat olla juhannusaattona auki aamu 7:stä iltakuuteen. Lauantaina kaupat ovat kiinni. Pankit ovat perjantaina suljettuna. Postin toimipaikat sen sijaan palvelevat perjantaina kello 13 saakka. Seuraavaksi tietoa juhannuksen aukioloajoista. Elintarvikeliikkeet saavat olla juhannusaattona auki aamu 7:stä iltakuuteen. Lauantaina kaupat ovat kiinni. Pankit ovat perjantaina suljettuna. Postin toimipaikat sen sijaan palvelevat perjantaina kello 13 saakka. Vastaa kysymyksiin 15 ja 16.